No, minä olen Roni ja minä harrastan hainyrkkeilyä. Kolmessa vuotta sitten noin muutin tänne Joensuun. Lähinnä sen takia, että kun täällä oli hainyrkkeilyseura ja opiskelupaikka, niin sen takia olin sen kaupungin. Vajaa pari vuotta ollut lajin parissa. Pidempi tauko yhdessä vaiheessa. Vähän voimannostoa tein sivuun. Vähän tyynyi tehtiin tossa noin ja ennen sitä vähän pikku potkusparriin. Ja tällainen lepopäivä, että sun on vaan täältä kevyesti. No sun hätää tälleen niinku pienemmistä isompaa. Mahdollisimman tiiviisti. No ensi lauantaina pitäisi olla kisat tässä näin, jos löytyy ottelupari. Et siinä on tän hetken sellainen seuraava tavoite. Ja sit on muita pikkukisatavoitteita tässä välissä. Ja SM-kisat on silloin helmikuussa. Sinne tulee lähdetään voittamaan. Ihan se kaikista pohjimmainen tavoite, että ja haluan olla maailman paras siinä, että mihin ikinä rupeen kanssa sitten panostamaan täysillä. Että just sen takia, että pystyy ilmaisemaan itseä, että on niin kuin tosi luovaa tekemistä itselleen. Ja sitten tämä on myös sellainen, että jos sä panostat tähän täysillä, on kaikkes tälle kamppailulle, on se nyrkkely tai nyrkkely, vapauttelu on tosi iso juttu nykyään, niin jos annat kaiken, niin siitä voi tulla oikeasti ihan ammatti, se voi tietysti ihan hyvin, että sen. Mä kyllä me itse tykännyt, että on tässä menoja meininkiä ollut, varsinkin nyt kun tämän tauon jälkeen tähän tuli, niin homma lähtenyt vähän nousemaan sillä, että helvetin siistiä. Se tulee olemaan ainutlaatuista. Mitä muuta minä sanon?